Oppitunti 1. Puhdistuksen taide. Olen samaa mieltä. Aloitan purkamalla vaatekaappini ja lajittelemalla vaatteet vuodenajan mukaan. Kuulostaa fantastiselta suunnitelmalta. Tuntuu niin virkistävältä organisoida. Todellakin. Tunnen oloni aina kevyemmäksi hyvän purkamisen jälkeen. Mitä teet vaatteille, joita et enää halua? Aion lahjoittaa ne. Muut voivat hyötyä siitä, mitä en enää tarvitse. Se on hieno idea. Se on win-win tilanne. Kyllä. Lisäksi se auttaa estämään sotkun kasaantumisen uudelleen. Minusta on kuitenkin aina haastavaa erota joistakin esineistä. Ymmärrän. Sentimentaaliset kiintymykset voivat tehdä siitä vaikean. Onko sinulla strategia päättää, mitä pidät? Kysyn yleensä itseltäni, olenko käyttänyt tuotetta viimeisen vuoden aikana. Se on viisas sääntö! Jos ei, voi olla aika päästää irti. Nimenomaan. Entä sinä? Kuinka käsittelet kaappiasi? Järjestän myös vuoden ajan mukaan, mutta sisällytän osan rakastamistani esineistä. Se on hyvä lähestymistapa. Vaatteita, jotka tuovat iloa, tulisi vaalia. Ehdottomasti. Uskon ympäröivän itseni asioilla, joita rakastan. Ja järjestämisen jälkeen voimme pitää hauskan muotinäytöksen. Nyt se kuulostaa jännittävältä. Pieni ystävällinen kilpailu ei koskaan haittaa. Kenellä luulet olevan parhaat asut? Se riippuu tyylitajustasi. Olen tiedetty yllättävän valinnoillani. Odotan innolla yllätyksiäsi. Ja en malta odottaa, että pääsen mallintamaan kevätmallistoni sinulle. Anna purkamisen ja muotinäyttelyn alkaa. Tässä on järjestäytyneempi ja tyylikkäämpi tulevaisuus. Oppitunti 2. Ruoanlaittokurssin perusteet. Onko sinulla erityisiä vaatimuksia ruokalajillemme tänään? Ei oikeastaan. Uskon, että niin kauan kuin se on puhdasta ja järjestettyä, pärjäämme hyvin. Puhdas ja järjestetty, se on resepti menestykseen. Ehdottomasti. Puhdas työtila auttaa meitä keskittymään paremmin. Arvostan lähestymistapaa. Se tekee ruoanlaitosta vähemmän stressaavaa. Olen aina huomannut, että siisti keittiö johtaa maukkaampiin aterioihin. Joten, mitkä ovat tärkeimmät ainesosat tämän päivän ruokalajiin? Uskon, että työskentelemme vihannesten ja proteiinin kanssa. Erinomainen. Rakastan värikkäitä vihannessekoituksia. Minäkin. Tuoreet vihannekset tuovat niin paljon makua. He varmasti tekevät. Onko sinulla suosikkivihannes? Rakastan paprikaa. Ne lisäävät niin mukavaa rypistystä. Paprikat ovat loistava valinta. Nautin niistä paahdettuina. Paahtaminen tuo esiin heidän makeutensa, eikö niin? Nimenomaan. Kerran paistoin ne ja söin melkein koko tarjottimen. Kuulostaa herkulliselta. Minun on ehkä varastettava se idea. Ole kiltti ja tee. Mikä on suosikki ruoanlaittotekniikkasi? Rakastan paistamista. Se on nopeaa ja pitää maut elinvoimaisina.
Paistaminen on loistava tapa säilyttää ravinteet ja värit. Hyväksytty. Oletko koskaan yrittänyt lisätä ainutlaatuisia mausteita? Minulla on itse asiassa. Ripaus savustettua paprikaa voi nostaa lautasen. Se on hieno ehdotus. Tulen muistamaan sen. Tässä on ruoanlaittoseikkailu, joka on täynnä makua ja hauskaa. Oppitunti 3. Kirjallisuuden vaikutus. Luin äskettäin Annen päiväkirjasta ja siitä, kuinka Otto Frank piti sitä sodan jälkeen. Se on syvällinen tarina, todellakin. Otto Frank päätti julkaista sen, eikö niin? Kyllä. Vuodesta 1947 lähtien on myyty yli 20 miljoonaa kappaletta. Se on hämmästyttävää. Hänen sanansa ovat koskettaneet lukemattomia elämiä. Ehdottomasti. On hämmästyttävää, kuinka yhdellä päiväkirjalla voi olla niin syvällinen vaikutus. Se todella saa sinut miettimään tarinankerronnan voimaa. Nimenomaan. Annen oivallukset ovat sekä sydäntä lämmittäviä että sydäntä särkeviä. Muistan lukeneeni hänen näkökulmansa toivosta epätoivon keskellä. Kyllä, hänen joustavuutensa on todella inspiroivaa, varsinkin jollekin niin nuorelle. Se muistuttaa meitä myötätunnon ja ymmärryksen tärkeydestä. Luuletko, että hänen päiväkirjallaan olisi ollut sama vaikutus, jos se olisi julkaistu tänään? Sitä on vaikea sanoa. Historiallinen konteksti lisää niin paljon painoarvoa hänen sanoilleen. Totta. Hänen kokemuksensa tarjoavat ainutlaatuisen ikkunan menneisyyteen. Uskotko, että ihmiset ovat edelleen yhteydessä hänen tarinaansa tänään? Luulen, että he tekevät. Monet etsivät edelleen oppitunteja historiasta. Jokainen sukupolvi voi oppia muiden kamppailuista ja voitoista. Nimenomaan. Se on kirjallisuuden kauneus. Se ylittää ajan. Kuinkahan moni on saanut inspiraatiota kirjoittamaan luettuaan hänen päiväkirjansa? Aika monta, epäilen. Annen ääni resonoi edelleen. Tässä on hänen tarinansa kestävä perintö. Ja siihen, että on tärkeää jakaa myös omia tarinoitamme. Oppitunti 4. Julkisen puhumisen taide. Olen hieman huolissani esityksestä yleisölle. On luonnollista tuntea niin. Miten luulet sen menevän? Uskon, että viestini on kohtuullisen tyydyttävä ja rohkaiseva kaikille. Se on positiivinen ajattelutapa. Luottamus on puolet taistelusta. Nimenomaan. Jos uskon sisältööni, yleisökin uskovat. Mitä keskeisiä kohtia aiot korostaa? Haluan jakaa yhteisön osallistumisen ja tuen tärkeyden. Se on upea viesti. Ihmiset arvostavat kannustamista. Toivon, että se resonoi heidän kanssaan. Onko sinulla vinkkejä? Kyllä. Luo katsekontakti luodaksesi yhteyden yleisöön. Silmäkosketus. Huomautettu. Kuinka kauan minun pitäisi ylläpitää sitä? Muutama sekunti henkilöä kohden toimii hyvin. Vältä tuijottamista. Muistan sen. Entä kehon kieli? Seiso korkealla ja käytä avoimia eleitä. Se osoittaa luottamusta. Avoimet eleet.
Entä jos eleen vahingossa liian villisti? Sitten sinusta tulee kaupungin viihdyttävin puhuja. Totta. Ehkä minun pitäisi sisällyttää myös huumoria. Ehdottomasti! Hyvin sijoitettu vitsi voi keventää tunnelmaa. Loistava idea. Aion sisällyttää hauskan tarinan. Kaikki rakastavat hyvää naurua. Se tekee sinusta suhteellisemman. Tunnen itseni nyt luottavaisemmaksi. Kiitos tuestasi. Milloin vain? Muista vain hengittää syvään ennen aloittamista. Syvä hengitys, silmäkosketus ja ripaus huumoria ymmärsin. Teet upeasti. Kannustakaamme yleisöä yhdessä. Tässä on inspiroida yhteisöämme ja pitää hauskaa. Oppitunti 5. Matkailun väärinkäytökset. Voi ei! Mihin kadotit sen? Luulen, että se tapahtui välimatkani aikana viimeisellä lentokentällä. Se on valitettavaa. Mitä menetit? Menetin suosikkihuivini. Se oli lahja isoäidiltäni. Voi rakas! Sen täytyy olla hyvin ahdistavaa. Se todella on. En voi uskoa, että olin niin huolimaton. Muistatko, missä sinulla oli se viimeksi? Luulen, että jätin sen istuimelle, odottaessani seuraavaa lentoa. Oletko ajatellut tarkistaa lentoyhtiöltä? Kyllä, mutta olin huolissani siitä, että se voisi olla menetetty asia. Koskaan ei tiedä. Monet lentoasemat ovat kadonneet ja löytäneet palveluja. Se on totta! Minun pitäisi soittaa heille ennen kuin lähden. Kannattaa kokeilla. Toivon, että he voivat auttaa. Kiitos tuestasi. Oloni on jo hieman parempi. Tietysti. Minäkin kadotin kerran lempihattuani lentokentällä. Todella. Saitko sen takaisin? Yllättäen kyllä. Ystävällinen muukalainen palautti sen löytöille. Se on hämmästyttävää. Minun pitäisi uskoa. Ehdottomasti. Toivokaamme, että hyviä ihmisiä on olemassa. Soitan lentoyhtiölle heti kun pääsen kotiin. Ja jos tarvitset apua, autan mielelläni. Se on erittäin antelias teiltä. Kiitos, että olet niin ymmärtäväinen. Matkustaminen voi olla seikkailu, vaikka asiat menisivät pieleen. Kyllä, se varmasti pitää meidät varpaillaan. Tässä on tulevia matkoja. Ja toivottavasti vähemmän kadonneita esineitä matkan varrella. Oppitunti 6. Hyvien aikojen juhliminen. Jane todella kiitti kaikkia siitä, että he tulivat juhliinsa. Hän todella teki. Se oli niin lämmin ele, ja me kaikki arvostimme sitä. Minun on sanottava, että söimme paljon ruokaa Janen juhlissa. Aivan ehdottomasti. Tuntui kuin meillä olisi ollut juhla. Hotdogit olivat herkullisia. Muistatko, kuinka monta olemme kuluttaneet? Luulen, että menetin laskeni 3. jälkeen. Muistan laittaneeni sinappia ja ketsuppia omalleni. Se oli loistavaa.
Seurasin esimerkkiä. Täydellinen yhdistelmä hotdogille, etkö usko? Se todella on. Kokeilitko Janen erikoisia täytteitä? Kyllä. Nautinto lisäsi mielenkiintoisen käänteen. Kaipasin nautintoa. Minun täytyy kysyä Janelta reseptiä. Sinun pitäisi. Hänellä on aina parhaat ideat makuun. Mikä oli suosikkiosasi juhlissa ruuan lisäksi? Pelit olivat kohokohta. Oli ihanaa katsoa, kun kaikki kilpailevat. Olen samaa mieltä. Kaikkien nauraminen teki illasta ikimuistoisen. Ja tarinan kerrontaa. Meillä oli hauskoja hetkiä. Varsinkin kun Tom yritti kertoa sen kummitustarinan. Ajattelin purskahtaa naurusta. Hänellä on sellainen flairi draamaan. Hän todella tekee. Ensi kerralla meidän on laadittava omat tarinamme. Hieno idea. Tarinankerrontakilpailu olisi hauska. Hyväksytty. Tässä on ihastuttavampia tapaamisia ystävien kanssa. Oppitunti 7. Terveystietoisuus. Mielestäni sydänsairauksia koskevat tilastot olivat hälyttäviä tässä seminaarissa. Ehdottomasti. On tärkeää ymmärtää, miten elämäntapavalinnat voivat vaikuttaa terveyteemme. Olen samaa mieltä. Säännöllinen liikunta ja tasapainoinen ruokavalio voivat estää sydänsairauksia. Kyllä. Kyse on todellakin pienten ja johdonmukaisten muutosten tekemisestä. Entä syöpä? Huomasin, että se voi hyökätä kehon eri osiin. Oikein. Syöpä ei ole vain yksi sairaus, sillä on erilaisia muotoja, jotka vaikuttavat lukuisiin elimiin. Siksi tietoisuus on niin tärkeää. Varhainen havaitseminen voi pelastaa ihmishenkiä. Nimenomaan. Säännölliset tarkastukset auttavat havaitsemaan ongelmat ennen kuin ne lisääntyvät. Oletko ottanut käyttöön terveysrutiineja riskien vähentämiseksi? Olen alkanut sisällyttää enemmän hedelmiä ja vihanneksia ruokavaliooni. Loistava valinta! Värikkäät hedelmät ja vihannekset ovat täynnä ravinteita. Yritän keskittyä kokonaisiin elintarvikkeisiin ja minimoida jalostetut. Se on erittäin viisasta. Jalostetut elintarvikkeet voivat olla haitallisia terveydelle. Huolehdin myös, että pysyn aktiivisena. Se auttaa sekä sydäntä että mieltä. Fyysinen aktiivisuus on välttämätöntä. Jopa reipas kävely voi vaikuttaa. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka liike voi nostaa mielialaamme. Oletko harkinnut stressin vähentämisen tekniikoita? Harrastan meditaatiota ja joogaa muutaman kerran viikossa. Ihanaa. Nämä käytännöt edistävät yleistä hyvinvointia. Meidän on muistettava, että henkinen hyvinvointi on yhtä tärkeää kuin fyysinen terveys. Ehdottomasti. Kaikki yhdistyy terveelliseen elämäntapaan. Tässä on sairauksien ehkäiseminen koulutuksen ja älykkäiden valintojen avulla. Kippis terveydellemme, tietoisuudellemme ja positiiviselle elämällemme. Oppitunti 8. Luonnon ihmeet. Voit löytää heinäsirkkoja ulkona aurinkoisena päivänä. Se on totta!
Ne näyttävät menestyvän tällä lämpimällä säällä. Rakastan katsella, kuinka heinäsirkat hyppäävät ruohon läpi. Heidän hyppynsä ovat melko vaikuttavia. Ne näyttävät melkein akrobaattiselta. Nimenomaan! Aivan kuin he esiintyisivät meille. Oletko koskaan yrittänyt saada sellaisen kiinni? Tein lapsena. Se oli aina hauska haaste. Voin kuvitella. Onnistutko saamaan yhtään kiinni? Muutama, mutta he näyttivät aina pakenevan viime hetkellä. Ne ovat melko ketteriä. Ehkä he vain kiusaavat meitä. Ehkä. Mitä luulet heidän tekevän koko päivän nurmikolla? Luultavasti heillä on omat pienet seikkailunsa terien keskellä. Mietin, pitävätkö he kokouksia keskustelemaan hyppystrategioista. Tämän päivän esityslista. Kuinka välttää ihmisiä? Nimenomaan. Heidän on oltava erittäin älykkäitä pieniä olentoja. Olen lukenut, että heinäsirkat voivat vaihtaa väriä naamiointiin. Se on kiehtovaa. Luonnolla on varmasti tapansa. Luonnosta puheen ollen, oletko huomannut perhosia? Kyllä. Ne lepattelevat ympäriinsä kuin pienet taideteokset. Heidän tanssivan ilmassa on lumoavaa. Olen samaa mieltä. Se saa minut arvostamaan ulkoilun kauneutta. Luonnolla on tapa inspiroida meitä, eikö niin? Ehdottomasti. Lisää aurinkoisia päiviä luonnon kauneudesta nauttien. Oppitunti 9. Sähköisen liiketoiminnan ymmärtäminen. Olen lukenut yrityksen eri liiketoimintatoiminnoista. Se on ratkaiseva aihe. Mitkä toiminnot ovat mielestäsi mielenkiintoisimpia? Minua kiehtoi, kuinka eri osastot työskentelevät yhdessä menestyäkseen. Ehdottomasti. Viestintä ja yhteistyö ovat avainasemassa kaikissa organisaatioissa. Kyllä. Ne kaikki edistävät nykyistä internetpohjaista sähköistä liiketoimintaa koskevaa yritystä. Sähköinen liiketoiminta. Se on muuttanut tapaa, jolla yritykset toimivat. Todellakin. Se mahdollistaa maailmanlaajuisen ulottuvuuden vain muutamalla napsautuksella. Oletko harkinnut sähköisen liiketoiminnan aloittamista itse? Olen ajatellut sitä. Uskon, että online-markkinoilla on paljon potentiaalia. Mitä tuotetta tai palvelua haluaisit tarjota? Ehkä alusta ainutlaatuisille, käsin tehtyihin käsitöihin. Kysyntää näyttää olevan. Kuulostaa kiehtovalta. Haluaisin tukea paikallisia taiteilijoita. Nimenomaan. Se loisi yhteisön ja edistäisi samalla pienyrityksiä. Ja voit integroida erilaisia toimintoja, kuten markkinoinnin ja rahoituksen helposti. Nimenomaan. Teknologia tekee sähköisen liiketoiminnan toimintojen hallinnasta paljon yksinkertaisempaa. Mitä haasteita luulet kohtaavasi? Kilpailu on kovaa verkkomarkkinoilla, mutta innovaatiot voivat erottaa meidät toisistaan. Innovaatio on ratkaisevan tärkeää. Tarvitset strategian pitääksesi sen tuoreena. Olen samaa mieltä. Minun on myös ymmärrettävä kuluttajien käyttäytymistä paremmin. Kohdeyleisön tutkiminen auttaa räätälöimään tarjouksesi sujuvasti.
Kiitos erinomaisista neuvoista. Tunnen innostuneisuutta tutkia tätä tarkemmin. Olet tervetullut. En malta odottaa, että e-liiketoimintaideasi heräävät henkiin. Tässä on tarkoitus navigoida sähköisen liiketoiminnan jännittävässä maailmassa yhdessä. Oppitunti 10. Musiikkimakujen tutkiminen. Kyllä, pidän Taylor Swiftistä ja Ed Sheeranista. Heillä on hyvät äänet. He todella tekevät. Heidän sanoituksensa ovat usein niin suhteellisia, etkö usko? Ehdottomasti. Jokainen kappale kertoo tarinan, joka resonoi monien ihmisten kanssa. Onko sinulla suosikkikappale kummaltakin artisteilta? Olen todella ihastunut Ed Sheeranin Shape of You-kappaleeseen. Se on tarttuva. Se on loistava valinta. Tykkään tanssia ton laulun tahdissa. Entä Taylor Swift? Mistä hänen kappaleistaan pidät? Rakkaustarinalla on erityinen paikka sydämessäni. Se on niin romanttista. Se on klassikko. Se vangitsee nuoren rakkauden olemuksen kauniisti. Nimenomaan. Hänen tarinan kerrontansa on kiehtova. Soitatko itse soittimia? Soitan kitaraa. Se saa minut tuntemaan olevani yhteydessä musiikkiin. Kuinka ihanaa. Olen aina halunnut oppia kitaraa. Sinun pitäisi. Se on miellyttävä tapa ilmaista itseään. Voisin ottaa vastaan sen tarjouksen. Oletko esiintymisen fani? Nautin siitä, mutta hermostun ennen lavalle menoa. Se on yleistä. Esiintymisen jännitys voi olla sekä jännittävää että pelottavaa. Soitatko mitään instrumentteja? Harrastan pianoa, mutta en ole asiantuntija. Se on vaikuttavaa. Voit aina kasvattaa taitojasi harjoittelulla. Todellakin. Ehkä meillä on pieni jam-sessio jonain päivänä. Haluaisin sitä. Tässä on tarkoitus luoda kaunista musiikkia yhdessä. Kippis sille! Pitäkäämme musiikki hengissä. Oppitunti 11. Historialliset haasteet. Pian Smithin paluun jälkeen saapui 100 uutta uudisasukasta Englannista. Sen on täytynyt olla jännittävää aikaa siirtokunnalle. Todellakin! Siitä tuli kuitenkin nopeasti rankka talvi. Voin vain kuvitella. Erittäin kylmä talvi voi olla melko ankara. Se tuli erityisen haasteelliseksi tammikuussa, eikö niin? Kyllä, olen lukenut, että monet kamppailivat löytääkseen ruokaa tuona aikana. Nimenomaan! Uudisasukkaat kohtasivat nälkää ja ankaria sääolosuhteita. Onko pyritty auttamaan heitä? Kyllä. Yhteisön piti kokoontua yhteen ja jakaa resursseja. On vaikuttavaa, kuinka ihmiset voivat yhdistyä vaikeina aikoina. Ehdottomasti. Nämä haasteet rakensivat kestävän hengen uudisasukkaiden keskuudessa. Uskotko, että he oppivat arvokasta oppia tästä kokemuksesta? Varmasti. Vastoinkäymiset johtavat usein kasvuun ja innovaatioihin. Ja se osoittaa yhteistyön merkityksen vaikeuksien voittamisessa. Oikein. Heidän täytyi sopeutua nopeasti selviytyäkseen.
Olen aina hämmästynyt varhaisten uudisasukkaiden vahvuudesta. Heidän päättäväisyytensä avasi tietä tuleville sukupolville. Todellakin! Se muistuttaa meitä siitä, että vaikeudet voivat johtaa suuruuteen. Tässä kunnioitetaan heidän perintöään ja opetuksiaan, joita he opettivat meille. Oppitunti 12. Meditaation matka. Meditoin yleensä jokaista istuntoa varten. Kuulostaa ihanalta. Miten aloitit meditaatiomatkasi? Aloitin 10 minuutilla ja lisäsin vähitellen aikaa. Tämä on fiksu lähestymistapa. Mitä etuja olet huomannut? Tunnen olevani keskittyneempi ja vähemmän stressaantunut. Se on melko virkistävää. Ymmärrän. Miten se auttaisi? Seuraatko jotain tiettyä tekniikkaa? Kyllä, keskityn hengitykseeni. Se auttaa minua pysymään maadoitettuna ja läsnä. Hengitykseen keskittyminen on varsin tehokasta. Oletko kokeillut ohjattuja meditaatioita? Minulla on. Ne voivat olla erittäin hyödyllisiä, etenkin aloittelijoille. Olen samaa mieltä. Minusta rauhoittavat äänet rauhoittavat ja rohkaisevat. Joskus kuuntelen luonnon ääniä opastettujen istuntojen ohella. Kuulostaa ihastuttavalta. Luonnon äänet voivat parantaa rentoutumista. He todella tekevät. Onko sinulla suosikki meditaatioharjoitusta? Nautin visualisoinnista. Rauhallisten paikkojen kuvitteleminen on melko rauhoittavaa. Visualisointi voi kuljettaa sinut upeisiin asetuksiin. Nimenomaan! Voin paeta vuorille tai jopa rannalle. Oletko koskaan meditoinut ulkona? Minulla on! Raikas ilma ja luonto lisäävät elämystä. Se näyttää täydelliseltä yhdistelmältä mindfulnessia ja luontoa. Kyllä, suosittelen sitä lämpimästi. Mitä teet kiireisinä päivinä? Usein lyhennän meditaatioani, mutta pidän silti hetken itselleni. Lyhyt istunto on parempi kuin ei ollenkaan. Hyvin totta. Jokainen pieni osa merkitsee hyvinvointia. Tässä on tietoisuus ja sen tekeminen osaksi jokapäiväistä elämäämme. Kippis! Sitoudumme jatkamaan meditaatiomatkojamme yhdessä. Oppitunti 13. Historian löytäminen. Kävin hiljattain museossa, joka oli varsin kiehtova. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mikä museo se oli? Se oli paikallinen historiallinen museo. Rakastan historiaa. Mikä oli mielestäsi kiehtovinta siellä? Kaupungin perustamisen näyttelyt olivat erityisen kiehtovia. Voin vain kuvitella. Oliko heillä mielenkiintoisia esineitä? Kyllä! He esittelivät varhaisten uudisasukkaiden käyttämiä työkaluja ja esineitä. Kuinka ihanaa! On hämmästyttävää nähdä, millaista elämä oli silloin. Todellakin, heillä oli jopa vanha kartta, joka kuvasi kaupungin ulkoasua. Kartat tarjoavat tällaisen oivalluksen. Opitko jotain yllättävää? Ehdottomasti. Olin yllättynyt kuullessani, kuinka paljon kaupunki on muuttunut. On kiehtovaa, miten historia muokkaa nykyistä elämäämme.
Nimenomaan. Museossa oli myös interaktiivisia näyttelyitä. Interaktiiviset näytöt. Kuulostaa hauskalta. Kyllä. He antoivat vierailijoille mahdollisuuden osallistua historiaan käytännönläheisellä tavalla. Nautin tällaisesta oppimisesta. Se saa historian tuntumaan elävältä. Olen samaa mieltä. Ehkä meidän pitäisi suunnitella vierailu yhdessä. Haluaisin sitä. Museot ovat aina nautinnollisempia ystävän kanssa. Ja voisimme tutkia kaikkia näyttelyitä yhdessä. Kyllä. Mietin, mitä muita piilotettuja helmiä museossa on. Paljastakaamme paikallisen historiamme salaisuudet. Oppitunti 14. Avun tarjoaminen. Toki! Auttaisin mielelläni. Mihin tarvitset apua? Arvostan sitä. Tapahtumaa varten pitää pystyttää pöydät. Ei mitään ongelmaa. Kuinka monta pöytää olemme perustamassa? Uskon, että järjestettävänä on noin 10 pöytää. Kuulostaa hallittavalta. Onko meillä myös tarpeeksi tuoleja? Kyllä, tarkistin aiemmin. Meillä on paljon vastaavia tuoleja. Hienoa! Pitäisikö meidän aloittaa istuinsuunnitelmasta ensin? Kyllä! Ehdotan, että järjestämme ne U-muotoon paremman vuorovaikutuksen aikaansaamiseksi. Muoto kuulostaa erinomaiselta. Se edistää viestintää. Nimenomaan. Se auttaa kaikkia tuntemaan olevansa mukana. No, mennään töihin. Mihin haluat ensimmäisen pöydän? Sijoita se sisäänkäynnin lähelle pääsyä varten. Hyvä idea. Kannan pöydän tuonne nyt. Kiitos. Oletko koskaan auttanut järjestämään tapahtuman aiemmin? Minulla on. Nautin siitä, että olen osa yhteisötoimintaa. Minäkin. Tuntuu palkitsevalta osallistua. Plus, se on loistava tilaisuus tavata uusia ihmisiä. Ehdottomasti. Tällaiset tapahtumat tuovat yhteisön yhteen. Yhteisöstä puheen ollen, tiedätkö kuka osallistuu? Uskon, että joukko perheitä ja paikallisia organisaatioita liittyy. Se luo ihanan ilmapiirin. Kyllä. Varmistetaan, että kaikki on heille täydellistä. Olen innoissani. Nyt onnistuneeseen tapahtumaan. Oppitunti 15. Suunnitelmien tekeminen. Mielestäni meidän pitäisi tutkia sitä uutta museota yhdessä joskus. Kuulostaa suunnitelmalta. Olen halunnut käydä siellä. Hienoa! Olen kuullut, että heillä on kiehtovia näyttelyitä. Luin, että niissä on paikallisia esineitä kaupungin historiasta. Nimenomaan. Olisi hienoa oppia lisää yhteisöstämme. Lisäksi heillä on usein interaktiivisia näyttöjä. Rakastan niitä. Ne tekevät oppimisesta paljon kiinnostavampaa. Suunnitellaanko tätä viikonloppua? Kyllä. Tehdään siitä hauska päiväretki. Pitäisikö meidän syödä lounas etukäteen? Täydellinen idea. Tunnen lähellä olevan ihanan kahvilan. Kuulostaa ihastuttavalta.
Hyvä ateria ennen seikkailuamme. Hyväksytty. Mihin aikaan tapaamme? Entä kello 11? Se antaa meille paljon aikaa. Kuulostaa täydelliseltä. Tuon kameran kuvaamaan päivää. Upea. Voimme dokumentoida matkamme historian läpi. Ja ehkä kirjoita pieni arvostelu museosta myöhemmin. Pidän tuosta ideasta. Kokemuksemme jakaminen voisi innostaa muita käymään. Ehdottomasti. Tässä on päivä, joka on täynnä tutkimusta. Kippis sille. En malta odottaa yhteistä seikkailuamme. Oppitunti 16. Akateemiset pyrkimykset. He arvostavat kovaa työtäsi, jos olet ollut omistautunut opiskelija. Toivon niin. Haluan vain, että arvosanani ovat riittävän hyvät. Tietysti. Olet panostanut paljon tällä lukukaudella. Se on ollut melko haastavaa, mutta olen nauttinut oppimisesta. Se on henki. Mitä mieltä olet aiheistasi? Olen luottavainen joihinkin, mutta ahdistunut toisista. Mistä aiheista olet ahdistunut? Matematiikka on aina ollut minulle vähän kamppailua. Matematiikka voi olla hankalaa. Oletko harkinnut ylimääräisen avun saamista? Kävin tutorointitilaisuuksissa, mikä auttoi minua melko paljon. Se on erinomaista. Joskus pieni ylimääräinen ohjaus tekee eron. Ehdottomasti. Entä sinä? Mitä mieltä olet arvosanoistasi? Tunnen oloni kokonaisuudessaan hyväksi, mutta minulla on vielä parannettavaa. Kuulostaa siltä, että olet oikealla tiellä. Toivon niin. Aion painostaa itseäni loppuun asti. Se on hieno ajattelutapa. Sinnikkyys kannattaa aina. Kiitos. Entä tulevat tentit? Onko strategioita? Aion tarkistaa muistiinpanoni ja harjoitella aiempia papereita perusteellisesti. Kuulostaa viisaalta. Harjoittelu on avain ymmärrykseen. Kyllä. Pidän myös taukoja pitääkseni mieleni tuoreena. Täydellinen, tasapainoinen lähestymistapa on välttämätön menestyksen kannalta. Toivomme, että kova työmme kannattaa lopulta. Kippis sille. Juhlitaan yhdessä saavutuksiamme, olivatpa ne mitä tahansa. Oppitunti 17. Lentokenttäseikkailut. Oletan, että olemme nyt menossa omille porteille. Kuulostaa hyvältä! Tuskin maltan odottaa matkaa. Onko lähistöllä kahvila? Voisin tarvita lisäpotkua. Aivan käytävän takana on yksi. Huomasin sen matkalla tänne. Täydellinen. En toimi hyvin ilman aamukahvia. Ymmärrän. Mikä on tavallinen tilauksesi? Olen yksinkertainen mies. Vain vahvaa mustaa kahvia minulle. Klassinen valinta. Nautin yleensä karamellilatteesta. Kuulostaa ihastuttavalta. Oletko makeiden juomien fani? Kyllä, varsinkin jos mukana on kermavaahtoa. Kermavaahto tekee kaikesta paremman.
Todellakin. Juotko kahvia joka päivä? Melkein. Siitä on tullut välttämätön osa rutiiniani. Minusta tuntuu samalla tavalla. Aamukahvi on kuin halaus kupissa. Mikä ihana tapa ilmaista se. Pidän tämän lauseen mielessä. Ole kiltti ja tee. Siitä voi tulla seuraava kahvilatarjauksesi. Voin kuvitella sen nyt Jonin halauskupissa. Se voi olla bestseller. Nappaammeko kahvit ennen lennolle? Ehdottomasti. Tehdään pikainen kahvilenkki. Hyvää kahvia ja jännittäviä matkoja. Kippis sille. Toivon, että lentomme ovat yhtä nautinnollisia kuin kahvimme.